Äiti on ollut varsin huolissaan kaiken maailman taudeista. Onneksi äiti ei tiedä kaikkea. Viikkoja ajan, että on pohdittu ja olen yrittänyt itsekin antaa jonkunnäköisiä neuvoja ja kertoa, mitä ihminen on tehnyt joskus. Yes! Ei kun... Mutta että äiti tulee turvallinen olo. Luuletko, että me saadaan? Mä valistan. Mä haluan nähdä. Safety packiin. Antaa koltin Onko se mukaan. siveys vielä siellä? Tänne kirja löytyy, kato, meidän laiva, sairaanhoidon käsikirja. Mä voin näyttää yhden sivun teille tästä. Siellä on kuppaa. Mulla on samat kuppat. Eikö sä ihan lisä lämmittyä? Jölli luo nyt ääneen. Jölli luo ääneen. Kuva teksti. Sitten kun lähdetään eteenpäin menemään, siinä tulee huumausaineet, kaikki muukin se. Kuka se on? Haava, ynnä muu. Jölli luo ääneen. Tähän tutustui muutama päivä ennen vielä. Te olette lukenut sen Bandweight-tuuriskin. Joo, kunnon kuositus on suositus. Parempi ömerit kuin majarit. Vesku lukee iltasaduksia. Mä luotan teihin. Mä oon vaan kerännyt haavoja ja desinfiointia ja nilkanyrjähdyksiä ja kopekyrrä. Tossa on vähän isompi haava, mutta se on johonkin. Tämmöisen pienen pakkauksen, että se lähtee sitten teidän matkaa sinne ja joku yskän pastilikin. Sitten tulee toinen pussi kyllä antibiootteja. Käykö sä niihin sukuun? Korvani ykkösää. Ja sit nyt mä olisin ottaa enemmän koskaan aikaa. Tässä on todellisuus treenaa näiden kanssa nyt sit heti, että otetaan tästä ensiksi tämmönen koko vartaloasu. Koko vartalo kortonkin. Koko vartalo kortonkin. Ei tuu muuten tauteja. Kalperia sateellakin. Tää on pärjäsateella ja sä voit pistää sen heti päälle ja Anne saa omaa. Toi päällä Tivoliin sit. Joo, vissiin siinä. Se on melkein kuin se mun Suomen lippu. Pitääkö se Miikka hei? Päästäänkö me sisään? Pakko Annikki nähdä. This is a crime scene investigation. We gotta get it. Jölli. Sä siis lähet toi päästä Tivoliin. Siellä ei Täällä on TV. Ei tullut mitään uutta olis taas. Huppu päähän. Tuo on vielä hienoa. Kuka sanoi vittu suojelu? Minä. Elias! Kuka oliks KV vai? Onks nää nyt niinku tautivarma juttu? Koko ajan vedätte näistä. Nyt voi mennä rämplään. Tässä vaiheessa saa No katsoa. se saa riittää. Jos vähän skittaa soittaa. Voi vitsi. Eikö ainakaan mitään vaarallista, jos hommaa lomaa. Nyt Janne kiehtaa mennä sinne. Pysyy turvassa. Ehkä vetää Te lokapuolella. luulette, että taimaalaiset pienet naiset teet saatana isoiksi silttiöiksi. Jos sä juokset eka, niin mä tuun perässä. Jolli siitti, jos sä olet oikein. Nyt on vaan yhdet lasit sen takia, kun toinen kuvaa kumminkin. Jannella on niin rumat lasit, että ei tarvitse. Pekka voi Mä luulen, että Jolli tarvii enemmän noita lassia, kun kuitenkin riskipotentiaalit ylempänä. Sitten jos mä saisin jotain antaa, niin mä antaisin tämmöisen säkillisen maalaisjärkeen. Mutta sitä riittäisi varmasti jokaiselle päivälle hiukka. Valitettavasti unohtus kotiin. Sitten jos te oikein säästeliästi sitä käytätte hyvin, niin sitä voi jakaa muillekin.
Ei kyllä löydy. Riittää. Hyvä, jos toi mulle riittää. Kyllä toi tulee hengissä kotiin. Entä me? En mä puhunut näistä. Eli nää olisi niinku meidän eväät reissu, että Tiedätkö mulla mitä? Meidän on pakko lähteä näiden kanssa. reilu peli. Lentokentällä. Lentokentällä. Toivolla paras. Mä kuulin, että siellä Mä näen sen kulman suuren. Vittu puhelimessa on. Come on. Laita tänne. Mä painan kiinni. Mulla on päällä semmonen puku, mikä ehkäisee kaikki. Mä soitanko? Moi. Come on. Olisiko maljan nostoa? Turvallista matkaa ja tervetuloa takaisin Suomeen. Kotiin. Jälli, meillä on teille suunnitelmat ja sit kun te tuutte takas. Ilman lisätulia. Ottakaa kunnon Facebook-kuva nyt teidän honeymoon-sivulla. On Facebook, kuva mammalle. Voi kattoo. Ja tuotte vaimot kaikille. Mulle aina. Meillä voi olla joku siivoaja. Jos notari olisi kumpat, ne tuotti kyllä vaimon mulle. Hei, Jolla Janne, tänne päin. Ihan se. Tänne päin. Toinen. Joku... Homer Simpson, Olkiluoto, 4. Ja mun mainitsin just sanon muuten, että on varmaan vähän kuuma tuossa Bangkokin tai Pattajan auringossa. Ei pattaja. Siellä ei ole mitään, kato alla. Aivan, hyvä. Yksi vetoketju ja se on siinä. Et säkään mikään ruusun nuppua. Teissä on toi puku. Ehkä se ei. Kyllä me ajateltiin tulla ihan hengissä. Kaikki sisäänivät kun tulee mukaan, niin se on aina Lainaatko mulle yhtä munuaista? Eli maksaa mennyttä, joo. Meillä on siitä Mad Venturesin kirjasta 2 tärkeät sivua. Toinen on sivu 26. Se on semmonen, että pitää lyödä Jannea vähän väliin. Eli välillä menee toiseen hermot, toisen koko olemus, elämys. Kaikki vituttaa niin paljon, että pitää vähän hakata toista. Mutta se menee kuulemma ohi. Sitten on sivu 226. Se ei oo mun. Ei, se on nimenomaan. Se onhan nyt ei saa juoda koskaan tai mitään päihteitä semmoiseen kuntoon, ettei voi itsestään pitää huolta, mut Janne pitää. Se on hyvä, että kukaan ei halua kyydistä maksaa. Älä. Kukaan niitä, Ei maksaa, mutta ok, mulla on paperit tuotu. Myös mietitty semmosia isoja tatuointeja munuaisten kohdalle, missä lukee I have boy. Toimii. Isi ja äiti ylpeä. Onhan ne aina ylpeitä. Kato nyt poika. Ihan isän näköinen. Mä oon ihan onnellinen. Hyvänäköinen kunni. Sinänsä mietin sitä, että mikä mun ensimmäinen semmonen matka, mikä on muista kaikista parhaiten. Niin te menette lämpimään, niin mä menin kylmään, menin Grönlantiin. En mä yhtään ihmettele, kun joku aamu herätään. Se on sit semmonen... Samalta. Mietin vaan, että näyttikö yhtään samalta kuin te. Mä olin vähän nuori. Näkisit ton hääkuva, mitkä viikset Jumalauta! Ja se puku. High five!